tervetuloa niin kuin elokuvan pariin tästä. Ja meillä oli sitten arvostelussa tänään tämmöinen kuin Jussi Voittaja, paras miespääosa Hannu-Pekka Björkman. Ja tämä hävittää tässä. Ja tässä on muitakin näyttelijöitä, niin tämmöinen kuin Eläville ja kuolleille. Tämmöinen tähdittelijä. Kyllä mä tänne pitkästä aikaa katsoin tämän 100 minuuttia, kun mä ihmettelin, vaan tämä kestää. Ja 2005... Ainakin tässä lukee niitä DVD tai sitten tämä elokuva. Onko tässä muita juttuja? Ja tässä sanotaan, että elokuva perustuu todelliseen 1986 sattuneeseen tapaukseen Pietarsaarissa, jossa sen käsikirjoit. Jos Pietarsa ja sen käsikirjoitus on kirjoitettu tiiviissä yhteistyössä lapsensa menettäneen perheen kanssa. Mutta joo, tämmönen elokuva. Niin, mitä mä sanoisin tälle? Kyllä tää nyt katselee ja tää on ihan jees, niin 4 tähteä annetaan tälle. 4 tähteä tälle elokuvalle. Hyvät näyttelijät, hyvä tapahtuma. Hyvin toteutettu ja ihan hyvät ja mukavia niin kuin ihan hyvät näyttelykaarti oli tuossa elokuvassa, niin suosittelen katselemaan, jos et ole aikaisemmin katsellut tällaista, niin suosittelen katsomaan. 4 tähteä annan ainakin tälle elokuvalle, että on ihan katsottava, että hyvä suositus. Ja sitten se on toi kuvasuhde on yksi suhde 85 kuvasuhde, niin se on koko ruudun. Niin kun koko ruudun katsottava elokuva, niin se on hyvä. Siitä tulee lisäpisteitä siitä, että tuo elokuva on, niin kun on katsottavissa koko sen 50 tuumaa. Mitä isompi TV, sitä isommalta alalta voit katsoa sitä elokuvaa, ettei siinä ole sillä, että niin kun ylhäällä pien, niin kun, että elokuvassa ei ole ylhäällä pientä mustaa raitaa ja alhaalla mustaa raitaa. Ja muuten elokuva näkyy sillain, niin kuin sivuttaisi suunnassa, mutta ylhäällä ja alhaalla musta raita, niin se ei onneksi tässä ei ollut sitä. Että näin. Joo, ihan positiivinen yllätys pitkästä aikaa, niin tämä oli hyvä. Suosittelen, vahva suositus. Menee kyllä jatkoon ja annan hyvät 4 tähteä ja suosittelen katselemaan elokuvan sitten. Tämmönen elokuva tällä kertaa oli katselussa ja ei muuta kuin katsotaan, mikä on seuraava elokuva, sen seuraava elokuva sitten taas, niin tämmönen elokuva tällä kertaa, että niin kun, tässä oli hyvin toteutettu toi vuodenajatkin, talvi, kesä, kesä, syksy ja talvi, niin ne vuodenajatkin näytettiin mukavasti tässä, joten muuten sitten ja joo, hyvät näyttelijät ja kaikki oli toteutettu ihan hyvin. 4 tähteä. Ei mut näihin kuviin ja tunnelmiin.